Moi! Ootko miettinyt, että säkin voisit kuulua etujoukkueeseen, joukkue, joka voittaa aina? Meillä Eqvassa etujoukkueeseen kuuluu se, että sä oot meillä avainpelaaja ja saat aina peliaikaa osana sun tiimiä. Me myös ajatellaan, että meillä voitetaan vain yhdessä tekemällä. Eli kun sä oot meidän joukkueessa mukana, niin sun onnistuminen takaa sen, että me kaikki onnistutaan. Rehellisyyden nimissä mun on pakko sanoa, että Eqvan etujoukkueeseen kuuluminen vaatii sitä, että sä oot valmis tekemään töitä, oot motivoitunut ja haluat myös oppia uutta. Mutta me taataan se, että näitä ominaisuuksia kehittyvä joukkue yhdessä tosiaan harjoitteleekin. Jos sua kiinnostaa liittyä meidän etujoukkueeseen mukaan, niin laita hakemus sisään. Itse asiassa meitä on aika paljon, meitä on yli 5000 täällä ja tosi monelle meistä tämä Eqva on elämän parasta aikaa, niin ainakin mulle.